Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa hieman erilainen romanttinen komedia The Rosies. Mä kiinnostuin tästä leffasta sen pääosan esittäjien Benedict Cumberbatchin ja Olivia Colmanin ansiosta. Ja mä halusin katsastaa jotain kepeämpää ja satuin huomaamaan tämän tulleen Disney Plus-palveluun. Ja mä ajattelin, että jotain sellaista kevyttä, mistä ei välttämättä tarvitse tehdä arvostelua, mutta saa vaan jotain kevyttä katseltavaa vuoden loppuun. Ja tämä oli oikeasti yllätyselokuva ja tämä oli niin hyvä ja toimiva, että arvosteluhan kirjoitti itseään ja mä nostin tämän myös viime vuoden top 10 parhaiden leffojen joukkoon, joten totta kai arvostelua täytyy myös siitä tehdä. Mutta totta kai täytyy mainita, että jos katsot YouTuben puolelta, niin he pistä peukkuun, jos tykkäät tästä, pistä kanava tilaukseen. Muistutukset kellosta päällä näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Sen lisäksi Leffahullu-kanavan jäseneksi voi liittyä ja sillä tavalla tuet kanavaa, saat nimesi näkyville johonkin videoon, kun olet kanavan jäsen. Ja jäseneksi voi liittyä joko euron hintaan tai 3 euroa kuukaudessa. Ja niillä sitten autat kanavaa, eli melko hyvään hintaan. Ja täytyy myös mainita, että jos haluat ostaa kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta ostoksille ja sieltä käytät koodia Leffahullu, niin saat 10% alennusta, eli ei muuta kuin kipinkapin ostoksille sinne. Tämä oli jostain syystä saanut pikkusen negatiivisen vastaanoton, mutta mä itse pidin tästä todella paljon. Ja mikä tärkeintä, mä nauroin ja vaikkaa kuinka paljon. Siis elokuva on täynnä mustaa huumoria, satiiria, yhdistettynä romanttiseen komediaan. On vähän tragediaakin mukana ja totta kai siis draamaa. Tämä on romanttinen komedia, mutta tämmöinen vähän niin kuin päinvastainen romanttinen komedia. Eli leffan alussa nähdään, miten Rosen pariskunta Theo ja Ivy, jota siis näyttelee Benedict Cumberbatch ja Olivia Colman, niin miten he vihaavat toisiaan todella paljon, eikä tule keskenään edes toimeen. Sitten me nähdään tämän heidän rakkauden alku, miten pari tapaa, saa lapsia, miten Theo on tämmöinen arkkitehti, jonka ura kukoistaa. Ivy taas laittaa uransa jäähylle ja keskittyy perheen lapsiin. Mutta sitten tapahtuu jotain yllättävää ja Ivyn keittiömestarin ura lähteekin raketin lailla nousukiitoon, kun taas tämän Theon arkkitehdin ura kokee töyssyjä ja he vaihtavat paikkoja. Theo alkaa keskittymään perheen lapsiin ja Ivy sitten oman uransa. Ja samalla sitten alkaa tämmöinen katkeroituminen ja rakkauden hiipuminen sekä jopa jonkunlainen viha toista kohtaan kasvamaan. Mutta niin saakelin herkullisen mustan huumorin siivittämänä. Lopulta nämä Roset aikoo erota, mutta alkavat taistelemaan sitten talostaan ja kiusaavat toisia mitä kaameammin tavoin yrittäen sitten sabotoida jopa toistensa uria. Mutta kysymys kuuluukin tässä, että voittaako rakkaus lopulta? Onko tämä perus semmoinen romanttinen komedia, jolla on onnellinen loppu vai joku todella yllättävä twistiloppu? Sitä en lähde tässä nyt paljastamaan. Mutta mä tykkäsin tästä todella paljon. Tämä oli hieman erilainen romanttinen komedia ja todella oikeasti hyvää huumoria. Kuten sanottu, pääroolissa nähdään Benedict Cumberbatch ja Olivia Colman, jotka siis esittävät näitä Rosen pariskuntaa. Ja Cumberbatch ja Colman on ihan hiton hyvässä vedossa ja ihan saakelin hauskoja. He näyttävät juuri tämmöistä vähän kuivaa brittipariskuntaa, jonka huumori ei ihan ehkä kaikille toimi ja heidän kaveritkin luulee, että he vaan vitsailevat, kun he haukkuvat toisiaan, mutta todellisuudessa he ei sitten tule kauhean hyvin keskenään toimeen. Sen lisäksi tässä on ihan todella hyvä käsikirjoitus ja siis se on oikeasti todella hauska ja oivaltava. Leffan muissa rooleissa nähdään muun muassa
Andy Samberg, joka toimii hyvin Andy Samberg-maisesti. Samoin Kate McKinnon, joka on nyt, Kate McKinnon, eli aika samantyylistä, mitä hän on vetänyt Saturday Night Liveista lähtien ja kaikissa leffoissa, mutta toimii varsin hyvin. Muissa rooleissa muun muassa Ncuti Gatwa, eli tämä uusi Doctor Who-näyttelijä, toimii ihan hyvin pienessä sivuroolissa. Hänen lisäksi nähdään muun muassa Sunita Mani, Joey Kao sekä Alison Janney, joka on tämmöisessä pienessä roolissa. Tämän elokuvan on ohjannut Jay Roach, joka tunnetaan muun muassa elokuvista Bombshell, All the Way, Trumbo, The Campaign, Austin Powers-leffoista ja Perhe on painajainen leffoista. Eli komedia on todellakin hallussa ja niin myös draama genrellä ja tähän yhdistää niitä genrejä todella herkullisesti. Tämän elokuvan on kirjoittanut Tony McNamara ja tämä perustuu Warren Adlerin kirjaan. Ja Tony McNamara tunnetaan muun muassa leffojen Poor Things, Cruella tai Favorite käsikirjoittajana sekä sarjan The Great luojana. Ja mun mielestä tässä on todella herkullisen hyvä käsikirjoitus ja todella hyvää huumoria ja oikein semmoista synkkää paikoitellen ja kun on semmoista sanailua ja semmoista jotenkin mä todella paljon samaistun periaatteessa näihin hahmoihin ja tämä leffa toimii todella hyvin. Se on hiton hauska ja samalla se on yllättävän synkkä jopa ja synkkää huumoria varsinkin täynnä. Loppupuolisko hiukan menettää ehkä tatsia ja varsinkin sen jälkeen kun nämä Roset päättää lopulta erota ja alkaa sitten keskenään taistelemaan ja sapotöidä toistensa uria ja elämää. Silti lopetus oli yllättävän toimiva. Se sai jopa nauramaan, vaikka onkin melko synkkää huumoria. Mutta hitto, niin on koko leffakin ja jotenkin tämä on vaan uppos meikäläisellä ihan täysillä. Tämä on jotenkin myös samaistuttava ja huumori sellaista synkkää piikittelevää, miten mä saatan joskus itsekin jonkun verran harrastaa. Niin ja täytyy mainita myös se, että tässä on taas leffa, missä on keittiömestaripuoli, tämmöinen kokkaushomma ja niitähän on todella paljon. Nykyään on kokkisarjoja ja leffoja ja vaikka kuinka paljon viime vuosina ja tässäkin se on isosti esillä ja toimii todella mainiosti. Nähdään kaikennäköisiä herkullisia ruokia ja niiden valmistusta, joten ai että. Siinä kaikille, jotka tykkää sellaista katsella. Mä oikeasti yllätyin siitä, että tämä lopulta oli niin hyvä mun mielestä, että tämä nousi viime vuoden parhaiden leffojen joukkoon. Tämä on vähän yllättävä hitti. Mä en odottanut tältä oikein mitään, mutta mä nautin tästä todella paljon. Ja arvosanaksi mä antaisin lopulta tälle oikein 9/10. Eli mä tykkäsin tästä todella paljon. Ja siitä toimii käsikirjoitus, varsinkin päänäyttelijät Cumberbatch ja Coleman ja jotenkin se koko asetelma. Ja jos tykkää romanttisista komedioista tai vaikka ei tykkäiskään, niin tämä on hyvin sellainen erilainen, joka saattaa sopia juuri sellaisille, jotka ei välttämättä niin perusromanttisista komedioista tykkää. Eli kannattaa katsella. Löytyy siis Disney Plus-palvelusta. Laita kommentteja. Onko sä nähnyt tämän leffan? Mitä mieltä sä oot tästä? Tykkäät, et, miksi et? Mitä mieltä sä oot pääosan esittäjistä? Mikä on sun lempi Cumberbatch-leffa tai rooli? Entä Olivia Colmanin? Tai mikä on sun mielestä ohjaajan paras elokuva? Tai mitä mieltä sä oot Andy Sambergista, Kate McKinnonista? Mitkä on heidän parhaat roolit? Ja lopulta vetääkö ne melko samanlaisia rooleja nykyään lähes aina? Laita kommenttiin. Ja muista ottaa Leffahullu somekanavat haltuun ja ei muuta. Ensi kertaa. Se on moro.